Ensimmäinen lähtökäynnistä ravilähdöt tähän iltaan. Ryhmä on kylmäverisille 2120 metriä, enintään 2500 euroa tienanneille. Lähtökäsiohjelman mukainen ravikoulu.fi-nimikko lähtö. Vermon ravikoulu tarjoaa kaikille kiinnostuneille ajamisen ja hevosten sekä ponien kanssa toimimisen elämyksiä. Tutustu ja lue lisää ravikoulu.fi. 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Hyvin matkaan 1 Beeris, 4 Eko ja ulkoa kovaa 6 Vähäkoemäntä pyrkii johtoon. Sinne myöskin pääsee. Ennen lähtölinjaa Haparoja otti lyhyen laukan. 5 Urho Majuri on nyt porukan hännillä. Neljäntenä kurvissa 2 Meren Lii. Sen kannoilla 3 Nevan Hurmuri menee sisälle viidenneksi. 6. 7 Ville Valo ja 7. 5 Urho Majuri. Letkassa kohti takasuoraan ensimmäisen kerran. Keskiviikkoilla ensimmäisessä lähdössä joukkoa johtaa 6 Vähäkoemäntä Santtu Raitala ohjastaa. Takana 4 Eko. Teemu Okkoliin 1 Beeris, Antti Veteläinen 3. jonossa. 4. 2 Meren Lii, Arne Ruohomäki ja samalla täyttyy avaus puolikasajassa 35,1. 5. 3 Nevan Hurmuri, Mikko Huttunen, 6. 7 Ville Valo, Pertti Niveri ja 7. 5 Urho Majuri, Markku Johansson. Nyt Pertti Niveri nostaa toiselle ensimmäiseksi numero 7. Ville Valo lähtee etenemään kohti kärkihevosta. Samalla ollaan takakaarteessa, sieltä on reilut 1300 metriä matkaa maaliin, muut näyttävät pysyvän sisäradalla. 6 Vähäkoemäntä johtaa, 4 Eko seuraa. 7 Ville Valo etenee pikkuhiljaa lähemmäksi johtavaa toista rataa pitkin. Tämän kannassa 5 Urho Majuri, sisällä 3. 1 Beeris ja 4. 2 Meren Lii. Nyt 3. ulos nostaa 3 Nevan Hurmuri. 1000 metriä täyteen näissä 37,9 ja ensimmäisessä lähdössä käynnistyy viimeinen kierros numero 6 Vähäkoemäntä komennossa. 7 Ville Valo sen rinnalla puolittain, toisessa ulkona 5 Urho Majuri, 3. ulkona 3 Nevan Hurmuri. Johtama kannassa 4 Eko, sisärataa 3. 1 Beeris ja 4. 2 Meren Lii. Kartesta 800 metriä on matkaa määrän päähän ja 6 Vähäkoemäntä Santtu Raitala johtanut juoksun jokaista metriä. Rinnalla 7 Ville Valo haastaa 4 Eko johtavana kannassa ja toisessa ulkona 5 Urho Majuri, 3. 3 Nevan Hurmuri, sisällä 3. 1 Beeris, 4. 2 Meren Lii, 3. väliaika 36,9. Ei vielä ole kirjaa aloitettu kolmannelle, kun viimeiset 500 metriä käynnistyy ja kärjessä tilannetta hallitsee 6 Vähäkoemäntä. Nyt 3. ulkoa kohoaa 3. kiertoon 3. Nevan Hurmuri. Samalla sisäradan syöväreistä nostelee kirikaistoille Nevan Hurmurin taakse 2 Meren Lii ja johtavan rinnalla puolestaan jatkaa 7 Ville Valo näin 3 rinnan, kun 300 metriä maalin nippu on kasassa. 4 Eko johtavan takana täysin vailla kiritiloja, samoin 1 Beeris, 3. sisällä 6 Urho Majuri hakee ravirytmien toisella, 2 Meren Lii nyt kiriin jo 4. 6 Vähäkoemäntä, rinnalla 7 Ville Valo, 3. 3 Nevan Hurmuri, 4. 2 Meren Lii ja 6 Vähäkoemäntä hallitsee. Sitten on tosi tasaista tällä hetkellä muista sijoista. 4 Eko sen takana, toisella 7 Ville Valo, 3. laukkaa Nevan Hurmuri ja Meren Liikin totomatsissa. Voittaja se on kuitenkin 6 Vähäkoemäntä. Kolmekymmentäyksi lopeteltiin päätös puolikas. Löi 10 minuuttia lähdön 2 esittely.
Voittajaksi vahvistetaan 6 vähäkoemäntä, Santtu Raitala 36,1. Esitelmässä on ensimmäisen lähdön ravikoulu.fi nimikkolähdön voittaja numero 6 vähäkoemäntä. Hevosen omistavat Eveliina ja Petri Huikkala Harjavallasta. Nina Vähäkrekula valmentaa ja Santtu Raitala ohjasti voiton. Voittotulos 36,1. Se on tämä 5-vuotiaalle Tammalle tämä voittouran ensimmäinen 8:nnella yrittämällä. Lämpimät onnittelut. Vähäkoemäinen on kasvattanut myöskin Evelina ja Petri Huikkala. Illan ensimmäinen hevoslähtö oli Vähäkoemännän ja Santtu Raitalan heiniä. Ja mitäs teillä lähti homma etenee? No homma lähti etenemään kyllä oikein hyvin, että heppa oli autontaa vähän innokkaan tuntunut, mutta malttoi sitten lähteä jonne ravia ja tämä on kyllä hyvin nopea hevonen vielä näihin sarjoihin ja se otti sitten ihan kyselemättä keulapaikan ja sitten saatiinkin siinä vetää aika lailla mielestämme tempoa hyvin pitkään. Niin se rauhoittui hyvin semmoiseen vauhtiin, mitä halusitkin? No rauhoittui tosi hyvin, että ennemmin niin, että ootteli, että milloin tulee joku kaveri rinnalle ja itse joutui vähän niin kuin sitten miettimään, että meneekö tempo jo aivan niin kuin liiankin hiljaiseksi sitten, mutta saman tien kun kaveri tuli rinnalle, niin hevonen kyllä lähti sitten kontraamaan heti hyvin ja löysi sitten taas motivaatio kilpailemiseen. Minkälainen emäntä tässä on kyseessä nousukkaana? No kyllä mä ainakin tykkään, että tästä voi tulla ihan oikea tamma, että silloin tosi helppo juoksutekniikka ja sille vauhit on tässä kohtaa tosi helppoja ja koko ajan se oppii lisää kilpailemisestakin ja malttaa mennä nyt ravia, niin siinä on kyllä ihan hyvät ominaisuudet. No tänään mielenkiintoisia ajokkeja useampia, nostetaan Raha ja Match ja My Match sieltä, minkälaisia ajatuksia niistä? No kyllä molemmista on hyvät ajatukset, Raha ja Matchin viime startit on molemmat oikein hyviä, että hevonen on suorittanut molemmissa tosi hienosti ja pystyy ilman muuta tänäänkin menestymään ja juostava matka on ehkä enemmän sille plussaa kuin miinusta silti, että se on vahva hevonen ja My Match. Ja sille vaihdetaan varustuksia, että laitetaan sille kuppilaput päähän, että se on viimeistään että mennyt vetolapuista, mutta on pikkusen tuntunut matkalla laiskalta ja haetaan nyt mailille sitä kautta terävyyttä. Miltäs vaikuttaa kavioura tällä hetkellä? No kavioura on kyllä ihan timanttisessa kunnossa, että Juha on onnistunut oikein hienosti vaihtamaan talvipinnan kesäpintaa kohti ja pinta on kyllä oikein mainio ollut sekä viime raveissa että näissä raveissa. Miten otit vastaan uutisen siitä, että lauantaina menee iltavuoroksi? Mitäpä luuletko sitä Pihtiputaalle lähtee lauantaina ajamaan vielä ravien jälkeen, niin ei se hirveästi ilon tunteita herättänyt. No Helsingissä on hotelleita. No on siellä hotelleitakin, mutta on se mukavampi kotoa herätä sitten taas, mutta onhan siinä koko yö aikaa ajalla ja ei siinä totta kai ole mukava, että pystytään takaamaan sitten hevosille turvalliset kilpailumahdollisuudet hyvällä alustalla. Näin se menee. Kovasti onnea Santtu ja tsemppiä seuraaviin tehtäviin. Kiitti. Vähäkoemäntä kunniakierroksella ohjastaja Santtu Raitalalle tämä oli 10. voitto Verma Areenalla tälle vuodelle ja jakaa tällä hetkellä Olli Koivusen kanssa ajajatilastossa ja liigassa kärkipaikka.